kaikkeen. No niin, vuodet 88 mennään tällainen laulu, joka silloin alun aikaa laulettiin duettona. Tämä laulu on nimeltään Haavemaa. Easy Safe Services. Easy Safe Services. Value for life. For you and me, Saan suussa hopeat lusikaa. Saan suussa hopeat lusikaa. Life without worries or hate. Empathy, respectfully. Empathy, respectfully. Empathy, empathy, Well, I love the one-shot mages. I live the two-shot breeze. When I see ya, I'll PvP ya. Spanking news, that's my favorite cheese. Ja seikkailemaan ruoanlaittoon liittyvissä asioissa. Naurua, iloa ja hyvää ruokaa. Sitä on paistajat. Customers and us, experience guides our way. Emotions find the best. Value for society. Mä oon Hannu ja mut tunnetaan paremmin tosta BeFreak-nimeltä YouTuben maailmasta. Siihen nähden, että oli aika pieni brisketti vielä, niin se on jäänyt niin kuin tosi mehukkaaksi. Ehkä niin kuin